Okei, miksi PK:n ja ylipäätään S-ryhmän henkilöstöetuja on kehuttu Suomen parhaaksi? Ota hyvä asento ja kato, mitä kaikkea etuja PK:n henkilöstö saa. Jos nyt lähdettäisiin vaikka siitä, että henkilöstö saa ostoetua ruuista -5%, käyttötavaroista -15% ja palveluista -15%. Ravintolasta saatavasta ruoka ja juomien 25% alennuksesta olisin miekin hyvin innossa. Sitten jos tekeekin mieli yöpyä hotellissa, henkilöstö saisi varattua huoneen alkaen tähän hintaan. Vaihtoehtona hotellille on mahdollisuus vuokrata rantamökkejä Kolilta huokeen hintaan. Ja totta kai henkilöstö voi hyödyntää liput peleihin ja erilaisiin tapahtumiin. PK:lta löytyy tulos- ja suoritepalkkiojärjestelmä. Tarkoittaa siis sitä, että saat lisää palkkaa, kun teet työs hyvin. Jokaisella vähintään 6 kuukautta työsuhteessa olella henkilöllä on myös mahdollisuus sijoittaa henkilöstörahastoon, eli rahastoida sinne saamassa tulos- ja suoritepalkkiot. E-passilla siis saat esimerkiksi liikuntapalveluja jopa 400 eurolla vuodessa. Toki välillä sattuu ja tapahtuu. Olitpa siellä missä tahansa. PK:lla on lakisääteistäkin laajemmat työterveyspalvelut. Turva ulottuu myös vapaa-ajalle, sillä henkilöstöllä on kaikkialla voimassa oleva erittäin kattava vapaa-ajan tapaturmavakuutus. Vuosimaksuton Visa-kortti, henkilökuntahintaiset lainat ja paljon muuta. Mikä tärkeintä, PK:lla on erittäin hyvät etenemismahdollisuudet.